Joo, vaiha vaikka suuntaan ja tee käynnissä vähän minivideon, kun se on tuossa. Meneepäs lujaa raviin. Ei. Videoi. Wow! Ehkä se alkaa matskua siihen juttuun. Se video. Mä selitän siis. Arabella ihana. Onks se ihan ai siinä oli sitä rasvaa. Saatteikin tosiaan tee hyvää ihallista jaloa. Eikä muu. Niin, että ei Arabella varmaan mitään suurempaa tuo saisi vaan aika yli aika. Hökkeli, hökkeli, hökkeli. Hökkeli iskee. Halko. Vaiskutamme 27. Sanoppa laukka. Laukka. Sä tiput siinä. Vaiha sitten suu. Hyi hitsi. Voi hitsiläinen. Ota sitten raika. Jumalki. Ei. Pittistä. Ei. Hei, Jonneri tulee pois. Voi elämä. Elämän kevä. Anteeksi keskeytys, hevonen oli irti. Ai. Karakuula. Tip tap. Tosi. Ai mitä?